Connecting. Näköjään Connected peli. Joo, nyt tässä on tota iso maapallo. Ja... I take it he was agreeable. He didn't really have a choice. Has he been infected? Oh yes, most certainly. When I mentioned that we could put him on the priority list for the Ambrosia vaccine, he was so willing it was almost pathetic. This plague, the rioting is intensifying to the point where we may not be able to contain it. Why contain it? Let it spill over to the schools and churches. Let the bodies pile up in the streets. In the end, they'll beg us to save them. I've received reports of armed attacks on shipments. There's not enough vaccine to go around, and the underclasses are starting to get desperate. Of course they're desperate. They can smell their death, and the sound they'll make rattling their cage will serve as a warning to the rest. Nope, you're not underestimating the problem. The others may not go as quietly as you think. Intelligence indicates they're behind the problems in Paris. A bunch of pretentious old men playing and running the world. The world has been behind long ago. We are the future. We have other problems. UNATCO? Formed by executive order after the terrorist strike on the statue. I have someone in place, though. I'm more concerned about Savage. He had relocated to Vandenberg. Our biochem corpus is far in advance of theirs, as is our electronic sentience. And their ethical inflexibility has allowed us to make progress in areas they refuse to consider. The augmentation project? Among other things, but I must admit that I have been somewhat disappointed in the performance of the primary unit. The secondary unit should be online soon. It's currently undergoing preparation and will be operational within 6 months. My people will continue to report on its progress. If necessary, the primary will be terminated. We've had to endure much, you and I. Soon, they will order a new age. Aquinas spoke of the mythical city on the hill. Soon, that city will be a reality, and we will crown its kings. Better than kings. Ja nyt niin kuin oikealla hiirennapilla, niin sen saisi lootattua. Ja oikealla hiirennapilla normi single playerissa saat kannettua näitä ruumiita. Tää ei toimi multiplayerissa. Kato, kun mennään tässä... Okei, mulla on samat avaimet näköjään. Kato, tässä olisi niin kuin tämmönen ensiapupeti, mihin se pitäisi pistää. Niin me nyt feilataan tää EA-kurssi. Okei. Okay. Joo. Et niin kun, tässä nyt monin pelissä ei voi siirtää ruumiita. Muuten ne olisi kiva siirtää pois näkyviltä, ettei tule hälytystä, mutta näin. Joo. Et siinä mielessä. Mä vaan joudun nyt serveriltä pistämään manuaalisesti seuraavan tason. Joo. Eli tää on näitä, niin kuin me arvattiin. Meni oikealle. No me suoraan vaan tästä sitten. Exittiä kohti maan. Tulee vähän perässä. Contact, I have visual. Contact, I have visual. Ei. Ei. Uudestaan. Jaas, pääsin läpi. Täällä on joku robotti, joka on ampunut. Ai. Joo. Jaha. Siinä on pom. Sufficiently impressive and early success for the whole organization. Thanks. From the United Nations? Your augmentations are a go. The real test comes next. Active duty. Aha. I'm ready, sir. Kyperiä oikeesti testattiin, eikä miehiä. Yes, you are. Joo, hei. Niin joo, nyt mä muistan tän tarinan. Siis täällä ei näy tota kaksoistorneja piirtoetäisyyden takia. Se on liian lyhyt. Aha. Ne ei ole sen syyskuun 11. päivän terroristi-iskun takia. Vaan sen takia, että niinku, ja kaikki kuvittelee, että se on se syyskunti 11. päivän terroristi-iskun takia. Täällä ei näy torneja, mutta tässä maailmassa niinku terroristi-isku tehtiin vapauden patsaaseen. Joo, se taisi pää irrota siltä. Joo, sekin sille kävi huonosti. Mä käyn uimassa, sä voit mennä puhumaan sun veljelle, mikä on Paavali tossa noin niinku keskellä laituria. Nää on meidän puolella. Joo. Of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest in the statue. What are we waiting for? Looks like a textbook assault.
The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I think someone high up wants to see how you handle the situation. All I've got with me is a pistol and an electric prod. I don't mind a test, but Unaco better issue some hardware. Mun hahmo juoksee samalla, kun se puhuu. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderly wants you to pick an additional weapon. A sniper rifle, a gap gun, or a mini crossbow. Snipu voisi olla sulle parasta, kun sulla on rifle. Jos sä haluat mennä, ei... Mä voin olla se ei-tappava tyyppi. Joo, mä otan tuon. I like to pick him off from a distance. I'll take the rifle. This isn't a training exercise, JC. Your targets will be human beings. Keep that in mind. I get the idea. What's the first move? I'm going to give you a map of the island. If you can get to the north dock, a UNATCO informant will give you a key to the statue doors. He responds to the code phrase, iron and copper. You could avoid a lot of fighting, though, if you found a back way to the statue. I'll see how it looks on shore. Your primary objective is the makeshift command center the terrorists have installed at the top of the statue. But don't forget about Agent Harriman. We think he's being held on the ground floor. What are my orders when I reach the command center? Interrogate the leader. We don't yet know why the terrorists would risk an open assault. Mun idea olisi se, että oho, täällä on kaatunut sotilas. Toinenkin kaatunut. Aha, täällä hyökkää joku munkin. Se on terroristi. Älä ammu, älä ammu. Mä näytän kuinka tää otetaan. Noin. Okei, okay, tuolta tulee lisää. Tuolta tulee lisää. Ammu pari kertaa jalkaan, niin mä tainnutan ne. Miks mun ruutu muuttu tämmöseks? Tummaks. Olet huonossa kunnossa. Okei. Okay. Tai joo, mites tota mä lataan tän pisteen? Ei kun mulla... Niin se tuntuu tältä, kun ammutaan tainnutustikalla. Ah, okei, okay, joo. Se menee pois. Näkökenttä menee tämmöseks. Halvat kännit. Jep. Joo, seuraavana perjantaina kannattaa sitten... Katsotaan tätä oikealta, mitä täällä on. Se ainakin joku... Pippurisumulta löytyy. Täällä on melkein kaikki kaasuryhmän vehkeet. Tuossa on myös teidän Minecraft-valikoita, jotka on teidän teitä. Sä voit sen aivata tuohon. Mä voisin sen aivata tuon tyypin tästä. Tätä... Okei, meni hotiin. Okei, kuoli. Niin, mä ajattelin, mä hiivin tuohon lähelle ja... Tranquilaisen dartti päähän. Joo, mä joudun siis... Tää heiluu aika paljon tää tähtää. Joo. Tosi, jos mä oon kyykyssä, niin... Vähemmän. Tää on tietysti vähän, joo. Mä yritän... Et tota, mä joudun body... Mä osuin niinku bodyin sillä kaksi kertaa, niin se... Niitä tulee. Annette vissiin, huomasko ne muuttuvaisuut? Muut. Mä kuolin. Okei, mä tapoin yhden tommosen. Mulla on enää kaksi luotia tähän. Pistooli. Mä synnyin uudestaan täällä niinkun... Se oli melkein hyvä idea, mikä mulla oli. Sääli vaan, että nää ei niinkun... Noin. Joo. Yksi terroristi. Ja sitten on kaksi tyyppiä, jotka juttelee keskenään. Onko se laitonta? No, eikö mä mietin, että ketä ne on? Joo. Mä olisin voinut mennä tuossa lähelle ja yksinkertaisesti niin sitten niin kuin vaikka tainuttaa se. Mulla on kolme darttia ja mun pippurisummut, ettäkin mulla on ihan hirveä kaikkea. Ne on liitalia. Joo. Niin joo. Pitääks meidän tota saada hengiltä noi kaikki vai pitääks... Ei, tässä mitään sellaista tehtävää ollut. Meillä oli oma tehtävä. Joo. Mulla on vaan valitettavasti Deus Exää pelatessa semmonen tyyli, että kaikki vartijat menee tuutumaan aika nopeasti. Kuvittelin.
Joo, kyllähän me tästä päästään. Joo. Mä siellä on yksi vartija heti. Mä... Selin. Kylki. Okei, mä pidän snipulla sitä piikillä, niin tota... Mä voisin... Tulee tänne. On selin. Jos sä saat sen joo, dartilla tai jollain, niin se... Juoksi kulman. Noin. Hoideltu. Fire Extinguisher. No niin. Tässä on tota noin niinku CO2:sta. Okei. Joo. Mä muuten ihan oikeesti täällä tarvita tota puukkoa. Tää on aivan liian tehokas tää. Tää tota noin niin. Joo. Mut että tää ne ei oikein tykkää ne vastustajat, jos palosammuttimella niinku sohtaa päin näkö. Meidän turvassa. Täällä on muuten tikkaat ylös. Joo, siis sä voit katsoa, että jos siellä löytyisi jotain jännää. Mä voin suojata täällä. Tulevaisuuden pistoli, tähän mahtuu jopa 6 ammusta. Nois. Se kattoo meitä. Nyt se näki. Nyt se lähti karkuun, tainnutettu. Taintuu muuta puoleen. Joo. Aika tehdä... Noniin, nyt sehän taintu. Eli... Sinä kestin tämän verran, mutta se kaveri on tulossa nyt. Kaveri on tulossa kohta. Kohta se huomaa. Joo. Ei, otetaan se sitten. Tuo on muuten TNT-paketti siinä mielessä. Mulla kai ei taida olla. No se on... Se on non-liitali toi... Nokia nuoriso-ohjaaja. Kuulen askeleita. Okei, okay. Menossa meidän ohi. Who was that? Take him! Nice. Löytyykö siltä pistoliammuksia? Joo, mä itse asiassa, mä voin tiputtaa niitä sun. Siinä on kaasukranaatti seinässä. Eli ansa. Okay. Sen saa muuten Demolitionilla mukaan, tai... Oliko sulla Demolitionia? Ei tainnut olla, vai? Se on tota... Untrained varmaan. Untrained, joo. No mä voin yrittää ottaa sen. Ouch. Kaasuryhmä sai kaasua. Siinä oli niinku 2 sekuntia aikaa tyyliin ottaa se. I got this. Luuttaa vaan se. Okei. Toi ei ainakaan näytä liikkuvan toi tyyppi. Mä menen tähän kulmalle. Joo. Sitten taitaa... Ajatellaan, että ne portaat. Päästä ylös, joo. Saaks tän niinku jotenkin sneakisti puukolla? Ei tässä pelissä. Nää se lähti kaikkiaan. Sä voit tyydyttävästi vaan hakata noita niinku... Siinä on crowbari muuten, jos haluat. Joo. Ja toi on kyllä tosi huono toi puukko. Crowbari on itse parempi. Siis joo. Taitaa olla se Nokian nuoriso-ohjaaja parempi. Se on 2 tyyppiä. Mä kuolin. Mulla olikin lopussa noin. These guys aren't so tough. Ouch. Me vähän vaipattiin. Tää ei mennyt nyt ihan putkeen. Okei, uudestaan vaan tota noin niinku. Jees. Ei vitsi, alkaaks tää alusta tää? Joo, me joudutaan juokseen sinne. Okei. Okay. Mä totesin, että mullakin
ammukset lopussa tosta. Okei, okay, siinä on itse asiassa ensimmäisenä sun raatus. No niin. Mä taisin vaipata jonnekin. No niin. Odotetaan kaasurumme tyyliin tää. Joo. Eli cast grenade. Taks mä yritän vaan nähdä, että mihin mä heitän sen. No niin, tossahan se on se. Sinne meni. Kaksi maissa. Noin, mä sain mun tavarat takaisin. Täällä on tikkaat ylös. No näitä. Optivandi puuttuu vielä. Critical location bonus. Okei, täällä on tommonen pomon näköinen tyyppi. Jees. Mä voin vaikka juoda olutta, kun sä puhut sille. Don't shoot! I surrender. So you think you know better than FEMA what to do with this month's ambrosia shipment? You're too late. It's on its way back to the people, and you can't do a damn thing about it. Valintoja. Kerro vaan, mä en näe niitä valintoja. Except send you back to the people in a body bag. Niin. Tai sitten tell me about the shipment and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse. Tell me about the shipment and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse. Ask away. We already won this round. Where are you taking it? We're just giving ordinary people the same chance to survive as the bureaucrats in Washington. You'll have to unload New York because the choppers would spot you at sea. I think the government made the plague on purpose to get rid of the population growth. There's hallitus oli siin COVID-viruksen takana. Niin, joo. Kertakäyttöinen plasmapistooli ja tupakkaa. Tupakka muuten vie helttiä. Tuo on aika tiukkaa tupakkaa kyllä. Joo, toi äänitehosto kyllä kertoo kaiken. Se on itse asiassa. Niin joo. Mä yritän nyt ottaa ton kaasun tosta ilman, että se räjähtää. Sain. Oho. Jätkä vaan naureskeli. Hemmetti. Okei. Okei, hyvää työtä. Okei, tossa on sulla uusi kaasukranaatti. Kiitos. Koska me kaasuryhmää ei ole ilman näitä. Voidaan katsella näitä paikkoja, mihin oltais voitu mennä. Eli tää on nyt se keskusta ja täällä on yllättäen kaikki kuolleet. They sent us in to pick up the pieces. Joo. Lightweight attack. Don't worry about the body. Joo, eli LAM. Niin. Tää on niinku semmonen, mikä voi pistää seinään. Tai sitten se voi heittää granaattina ja se tuhoaa potin. Tuolla avataan myös ovia. Käytännössä tää on se, millä me avataan ovia, jos meillä ei oo tiirikoita tai salasanaa tai sitten niinku multituuleja. Eli tää vaati vähän sitä taitoa. Tässä oli itse asiassa niinku tosiaan niin oikeassa ylälaidassa on tommonen hack-nappi. Niin kun on koulutettu, niin siinä on optio, että hakkeroi. Ja sitten siinä on joku 60 sekuntia aikaa. Mä voin nyt niinku esimerkiksi avata kaikki ovet ja noin, niinku näet. Ja joo. Okei, sori. Mä pistin sen vahingossa ampumaan kaikkien liikkuva. Viinipullo! Noin. I guess you were just following orders up there. Siinä on broidis. We got the island secured. How did things look in the statue? The leader surrendered. So they were after Ambrosia. A month's supply for the East Coast. We think they've taken it back to the city. I didn't know you had to go handle the Ambrosia distribution. Commander Lee will brief us shortly.
UNATCO makes sure the limited supply of vaccine gets to government agencies and key industries. It's good to finally see some action. Just keep a level head. You're doing well so far. Joo, jotenkin jännä, miten ajankohtainen tämä peli. Joo, terroristiisku New Yorkissa, tuhottu iso maanmerkki ja sitten niin kuin, pandemia, josta epäillään, niin. Se on hallituksen levittämä. Joo, juuri näin. Mitä täällä, mitä täällä tapahtuu? Joo, teidän jälkeen. Oh, hienot nahkasohvat. Joo, no. Tässä on loputtomasti okay. Huvia. Tässä voi sikailla huomattavasti enemmän kuin siinä Human Revolutionissa. Joo. Pistin nyt takaisin paikalle. Teidän jälkeenne. Mitäs täältä löytyy? Come on in. The retinal scanner can read blood vessel patterns right through your sunglasses. Skifia. Oh. Ei tarvi ikinä ottaa aurinkolaseja pois. Päästä. Voi olla jatkuvasti kuuli. Nee. We finally got to cap some rebels, eh, Denton? Hell of a first day. Kyllä. Mä löysin meidän toimisto. Mitä sä teet sen ruukkukasvin kanssa? Mä ajattelin, että mä tuon sen toimiston tälleen niinku... Oho, se lensi vähän. Tähän pöydälle sen saa tota... Tolle tuomaan tunnelmaa. Just tämmönen huonekasvi on ihan kiva. Joo. Kyllä sitä saa. Täällä on myös vesi. Are you sure you pressed the right button? I do not make mistakes of that kind. Your hand might have täällä on hyvä keskustelu täällä taukohuoneessa. No, I wanted orange. It gave me lemon lime. The machine would not make a mistake. Oho. Mr. Maintenance Man. He knows I like orange. So you think the staff is some kind of plot? Yes, they do that on purpose. Se jäi kiinni. My new partner, JC Denton. Don't tell me you're going to wear those sunglasses during a night operation. Better to look good than to have the distractions of another agent who needs backup. Forgive my interruption. I just wanted to say that I look forward to working with you, Agent Navarra. Also, excuse me, I've got to be briefed by Mr. Manderly. I do not expect you to perform as well as Agent Herman, but the mission will require us to do more than frighten the NSF with our baggy coats that make us look bigger than we really are. I am prepared to perform my duties. For instance, not to wipe out the enemy and then leave Agent still captured in a locked cell. No problem. Okay. Tämmöiset työkaverit meillä. Kyllä, tässä toimii. Vending machine toimii tässä. Candy bar. Niin joo joo. Pankkisysteemit toimii. Tämähän on kyllä aika monipuolisesti tehty tää peli kyllä. Mä juon. Joo, kyllä. Voidaan hakkeroida myöskin pankkiautomaatteihin jossain vaiheessa. Mä kehityn tarpeeksi hyväksi. Klikkaat mua ja kuulostaa siltä, mistä sun... Okei, toi on epäilyttävä. You will be working with Anna Navarre. Manderly says sit out this one. I am filing another protest. Täällä on sitten salkkarit. Joo, täällä on salkkarit tosiaan. Hei, flipperi. Joo, joo. Niin, kukas meidän... Manderley, niin joo. Okay. Joo, kyllä. Sehän se on. Se on sihteerikin, sun avaimia muuten. Good work out there, Mr. Denton. Mr. Manderley said you handled yourself nicely. Welcome to UNATCO HQ. Our little family keeps getting bigger. Is Mr. Manderley available? Yes, go right in. By the way, your computer account is ready.
Login JCD, password Bionic Man. Bionic Man, okei. Joo, tietysti. You're going to make a mess. Otan avaimet tosta kai. Reporting for duty, sir. The man himself. Splendid. Do you accept my apologies about the situation topside? A refreshing change from the academy, sir. Don't despise training, my boy. Even you would be worthless without the shaping touch of drills and studies. So the NSF took a shipment of the Ambrosia vaccine? Give me a chopper and a pilot and I'll handle it. I'm sure you could. Yes, indeed. But we're having your brother head up the recovery team. You'll work with Agent Anna Navarra. Why don't we meet when you've seen Jaime for a medical checkup and received your equipment from Sam Carter? You'll be briefed at that time. Yes, sir. The Med Center and Armory are on level 3. Oota, mä hakkeroinun tän tietokoneeseen tässä. Hey, who you think you are? Hey, who you think to you, who you are? Superagentti. I've got work to do. Okei, sillä on... Se on vaihtanut sähköpostia Navarren ja Hermanin kanssa. Hermanin haluaa tappaa porukkaa. Ja VS lähetti sille jostain niin kuin niitten pienestä kokeesta. Grow up, JC. Proceed with caution. Okei. Okay. Come back when you've seen Carter and Reyes. Tykätäänkö me meidän toimistossa USAn lipusta? Joo. Mä otan tämmösen huonekasvin kanssa mukaan. Yeah. Työn sähköpostit on niin tylsiä. Joo. Kato tulevaisuutta. Siivouspotti. Oh. Nice. No niin. That was a close one. Et varmaan uskalla mennä naisten vessaan. Man. Okei. Okay. Nyt. Medical lab. Täällä on tämmösiä Star Wars droidin näköisiä. Joo, tää on itse asiassa aika tärkeä. Klikkaa oikealla sitä. Niin tää voi sun augmentaatioita asentaa nyt. Ja mä voin pistää muskeleita tai combat strengthia. Joo. Ja mä otan combat strengthin, koska mä haluan pamputtaa. Olen poliisi, haluan pamputtaa. Näin. Hey, JC. You look like the real thing. They actually let you operate on people? Just fixed Gunther's knee, in fact. A sticky actuator. So far, I feel more like a mechanic than a doctor. I'm impressed. They actually let you point a gun at people. We'll have to catch up later. I've got to leave for New York right away. Could you send Manderly whatever it is he wants? No problem. Listen, JC. About your augmentations. You know they're preparing to roll out the technology worldwide, right? As long as I don't turn green and grow a pair of antennas, as I understand it. Yeah, well, the design's pretty modular, which means you'll soon have access to upgrades from standard augmentation canisters. Great. Have anything for me? Tää näyttää ampumaralta. Tää on jo restricted area. Hei, YK-lippu. Nice. Käytä sitä. Ei kun se on restricted area, ei täällä ole ampumaa, se oli toisaalla. Tää on... mysteeri, tää on mysteeriovi. Otan YK-lipun mukaan. Koska mä tykkään siitä. No näis. Joo, semmonen aika... Hei, mä löysin Hermannin tunnussana. Like leading a mouse to cheese. This thing is starting to give me a headache. Don't worry, we shut it down when you go off duty. I guess I'll get used to it. I'm Alex Jacobson, communications engineer. I suppose you already know who I am. Getting there. You're certainly quicker on the uptake than your brother Paul ever was. Thanks. At ease, Agent Denton.
General Carter, I read about the Merced operation in school. This is a great honor. I'm not a general anymore. Just call me Carter. I can't believe what the NSF did to your family. Enough of that, soldier. We each have our troubles. Generally, I lost my children, but you've had to grow up without your parents, which requires more courage. I don't think it matters. My parents died in a car accident. That's different. I said that's enough. You have your own op, and time is short. How about I issue you a stealth pistol? That sounds fine. Thank you, sir. What else do you think you'll need? Valintoja. Mikä on nanotech tool? Ah, täällä on Hermannin ja ton Navarren yhteinen toimisto. Ah, niillä on yhteinen. Okei. Okay. Joo, mennäänkö kiusaamaan? Mihin suuntaan? Tänne tähän. Mihin suuntaan mennyt? Mitähän? See Manderley on level 2 and let's move out. Pitää varmaan lopettaa tuo tupakointi joskus. Tuo kuulostaa aika tuskalliselta kyllä. Way to go, sir. We're taking one illicit generating plant, protected by weak groups of NSF. Knock out that plant, and Paul's team can walk right into the warehouse. Just tell me where it is. The NSF are openly resisting our deployed forces, gradually falling back. You have to deal with them first. And you be ready, Paul. When the power drops, go in and go in hard. I'll use my discretion. Go in like the U.S. Marshals. We lose the vaccine, I'm sending your butt to the mayor to explain why he and his three daughters won't get their pills this month. Yes, sir. Let's not waste any time, JC. Get down to the dock. A boat is waiting to take you and your partner, Anna Navarre, to shore. Yes, get moving. Here's your op bonus for the great job you did in the statue. 1,000 credits. We take care of our people around here. The bonus for rescuing Agent Herman goes to one of the troopers, though. I'm sure you understand. Thank you, sir. By the way, Denton, stay out of the ladies' restroom. That kind of activity embarrasses the agency more than it does you. We'll meet up in the city. Tässä on ihan loistavia kohtia tässä pelissä. Joo. Nyt tommonen käsiä ohjelmoitus sitten. She's one of our best. Aika hyvä. Aika hyvä. Let's head out. Noniin. Please. Mä oon täällä laiturilla. Niin minäkin. Mut se... Vene lähti. Ai! Okei, tää olisi ehkä ollut cutscene vaan yksinkertaisesti. Joo. Eli tässä ei ole, monin pelissä ei ole niin monta cutscene. Mutta tää noin. Näin niin. Joo, ollaan niinku sitten lähempänä nykikeskusta. Joo, hyvä Battery Park. Niin, muuten tää, no, minkälaiset fiilikset tästä näin monin pelistä? Ihan toimiva kyllä, ihan jees. Niin, yllättävän toimiva. Joo. Ottaen huomioon, mut siis tallennusmahdollisuutta ei oikein oo, että mä yritän tuossa katsoa, että jos sais tallennettua pelin. Joo. Tässä näin niin kun saa, kun lopetetaan pelaaminen, mut ei oo mitään niin kun takeita siinä. Mites tota sitten näiden niin kun inventory Itämeren kanssa ja tai noiden skillipointteen ja augmentaatioiden kanssa? Niin kun? No siis mä pystyn serveriltä määrittelemään, kun mä käynnistän sen, että paljonko on skillipoja. Okei. Okay. Ylimääräisiä. Et se varmaan antaa niin kun myöskin niin kun sen tehtävän mukaan, että keskimäärin mitä pelaajalla on. Ja augmentaatiot riippuu tehtävästä myöskin. Että se lataa niinku osan varusteista ja augmentaatiosta tän levelin mukaan. Että tää oli vaan yksinkertaistettu sitä niinku, että niin, miten tää toimii. Mutta esimerkiksi meillä on nyt ne niinku tavarat, mitä me ollaan hommattu viime tehtävässä myöskin. Että näin. Joo. Periaatteessa tää varmaan tekis sillä, että tää talle pitäis nää muistissa nää meidän tavarat ja muut, jos tuota serveriä pitäisi päällä. Niin. Ja nyt on vähän epärealistinen asia. Niin.